Tervetuloa minunkin puolestani tänne keskustelemaan siitä, että mitä aika, joka on koko ajan läsnä ja joka kuitenkin koko ajan tuntuu karkaava hyppysistä, että mitä siitä voidaan sanoa vai voidaanko siitä sanoa oikeastaan mitään. Että aika on ehkä niitä syvimpiä mysteereitä, joita meidän olemassaolossamme on. Ja mä itse haluaisin heti erottaa sen, että kun puhutaan siitä, että mitä aika on, ja mä voin nyt heti sanoa, että mikä on se vastaus, että me emme tiedä, että me voitaisiin oikeastaan lopettaa tähän ja mennä kahville, mutta että kun tässä nyt on vähän aikaa, niin voidaan pohdiskella sitten niitä asioita, että mitä se voisi olla, tai mitä se nyt itse asiassa, mitä siitä pitäisi puhua ja sanoa. Ja yksi, mikä pitää erottaa, on se, että miltä aika tuntuu. Että se on se ihmisen aika. Miltä meistä tuntuu aika. Se ei ole välttämättä missään suhteessa siihen, että mitä aika nyt jossain syvemmässä mielessä on olemassa. Että se, miltä meistä tuntuu, ei niin kuin välttämättä kerro ollenkaan siitä, miten asiat on. Ja tämä on niin kuin sellainen opetus, joka sanotaan luonnontieteiden historia on meille opettanut. Että jos ajatellaan vaikka siitä, että meistä kaikista tuntuu siltä, että aurinko kiertää maapalloa. Se meistä kaikista tuntuu, myös fyysikoista tuntuu siltä, että kun me menemme ulos ja katsotaan, niin se näyttää ihan selvästi, että aurinko kiertää maata. Mutta me tiedetään kuitenkin pitkällisen ja tuskallisen tutkimuksen tien ansiosta, että ei se kierrä, että maa kiertää aurinko. Ja itse asiassa on semmoinen seikka, joka ei ole millään lailla ilmeinen, että jos me nyt kaikki vaikka yhtenä ryhmänä rynnättäisiin tuonne ulos, niin mä veikkaan, että kukaan teistä ei pystyisi niin kuin esittämään argumentteja, saatikka sitten todistamaan, että aurinko todella kiertää, anteeksi, että maa todella kiertää aurinkoa eikä aurinko maata. Että se ei ole mikään triviaali seikka. Ja sen takia kannattaa aina suhtautua suurella varauksella siihen, että miltä minusta tuntuu. Se on tietysti ihmiselle hirvittävän tärkeää. Meille se on keskeistä ja oleellista, että miltä minusta tuntuu, miltä meistä tuntuu. Mutta että sen takana voisi ikään kuin olla se fysikaalinen todellisuus, joka on jollakin tavalla hyvin erilainen verrattuna siihen ihmisen tuntemukseen. Minulle niin kuin henkilökohtaisesti tämä viestittää vaan sitä, että maailmaa, universumia, todellisuutta ei ole rakennettu mitenkään erityisesti ihmistä silmällä pitäen. Että me on vähän kuin tämmöiset pien nisäkkäät, jotka on heitetty veteen, joka on se todellisuus, jossa me koitetaan sitä räpeltää ja ymmärtää sitä. Mä unohdin heti sanoa sen, että tämä ei ole niin kuin varsinainen saarna. Että päinvastoin kuin kirkossa, missä pappia ei saa keskeyttää terävillä kysymyksillä ja vastaväitteillä, niin mitä suurimmassa määrin toivotan kaiken näköiset kysymykset ja välihuudot, myös herkeämättömät hurraahuudot tervetulleiksi. Jos nyt mietitään, mitä aika sitten oikeasti on, niin siis aika ja muutos on jotain, joka on naimisissa kesken. Että ei ole aikaa ilman muutosta. Muutos on semmoinen, joka me tunnetaan sitten siitä fysikaalisesta todellisuudesta, että on maapallo, joka kiertää auringon ympäri. Ja se määrittää meille vuoden. Se on se aika, joka kuluu, vuoden kierto. Sitten kun mennään nykyaikaan, meillä on jotain atomaarisia kiteitä, ja ne värähtelee semmoisella hyvin säännöllisellä taajuudella, ja niiden avulla sitten saadaan tämmöisiä standardikelloja tai valon säde, joka kulkee tietyn matkan. Se määrittää myös ajan ja itse asiassa myös, niin kuin mä kohta sanon, myös paikan. Ja ei ole olemassa sellaista niin kuin mielekästä käsitettä kuin ajattomuus. Ajattomuudessa ei ole niin kuin ajatuksia, siellä ei tapahdu mitään. Et useinhan uskonnolliseen kuvastoon liittyy sit semmoinen niin kuin ajattomuus. Että iankaikkisuus, se on niin kuin ajattomuutta. Mutta jos ei ole aikaa, niin ei ole muutosta.
ei tapahdu mitään, ei ole ainuttakaan ajatusta, ei ole surua, ei ole onnea, ei ole mitään. Ilman muutosta ei ole aikaa, ajattomuutta. Ajattomuus on pahin helvetti, jonka voi kuvitella, paitsi että se ei tunnu miltään, koska jos ei ole aikaa, niin ei voi tuntua miltään. Mutta me ei siis tiedetä, mitä aika nyt silleen pohjimmiltaan on. Meillä on tämä kokemus ajasta, me ei tiedetä, mitä se on. Ja jos me verrataan vaikka aineeseen, että meillä on aine, jota me voidaan ottaa ja tutkia, me voidaan ottaa vaikka toi pöytä tuosta ja me voidaan pilkkoa sitä ja lyödä sitä murusiksi ja jauhaa sitä ja katsoa sitä yhä pienemmissä ja pienemmissä kokoskaaloissa. Sitten me tiedetään, vaikka me emme sitä kykene näkemään, mutta me tiedetään, että siellä näkyy sitten ennen pitkään, näkyy, että pöytä ei olekaan tämmöistä, sitä ei ole loputtomiin tämmöistä sileitä puuta, vaan sitten siellä näkyy atomeja. Atomit on tämmöisiä niin kuin diskreetteja, toisistaan erillään olevia osasia, että aine selvästi, kun mennään pienempiin ja pienempiin koko luokkiin, niin se muuttuu, sen olemus muuttuu. Mutta ajasta ei voi sanoa samaa, että minuutti on samaa aikaa kuin tunti ja sekunti on samaa aikaa kuin tunti. Joku mikrosekunnin miljoonasosa on edelleen samaa aikaa. Että ajalla niin kuin, sikäli kun me tiedetään, ei ole mitään rakennetta. Mutta silti me voitaisiin niin kuin, miettiä tällaista sitten, niin kuin, tietyissä fysiikan teoriassa. Ehkä voidaan pohdiskella, että olisiko aika kuitenkin jotain semmoista, jota ei, kun oikein mennään pieniin ajanjaksoihin, että se jotenkin alkaa hajoamaan, että sitä ei ole olemassa. Että se on jotain, joka nousee vaan meidän tämmöisen ihmisten tai vaikkapa alkeishiukkastenkin skaaloissa. Vähän samaan tapaan kuin lämpötila. Tämän huoneen lämpötila ei niin kuin oikeasti ole olemassa muuta kuin meille. Että jos mä katson, mistä se lämpötila koostuu, niin täällä on molekyylejä, jotka kulkee 300 metriä sekunnissa näin. Sellaista vauhtia suunnilleen puoleen ja toisia törmäilee koko ajan ja ne törmäilee mun käteen tai poskeen, niin siitä muodostuu se tuntemus, joka on se lämpötilan tuntemus. Ehkä on jotain sellaista, jota meidän on ihan mahdoton kuvitella ainakaan nyt vielä, että aika voisi olla jotain semmoista, jota ei oikeasti olekaan. Että aika on illuusio. Tätä tietysti kaiken maailman mystikot on hokenut vuosituhansia, mutta se on ehkä eri asia sanoa ne sanat, kun sitten osoittaa, että mitä se tarkoittaa. Ja ei niin kuin ole mitään käsitystä siitä, että mitä se voisi tarkoittaa. Aika, sen ajan niin kuin yksi ominaisuus, merkillinen ominaisuus on, että se kuluu. Että me ei niin kuin pysähdytä aikaan. Me ei voida kulkea ajassa taaksepäin. Ehkä se täällä Otavassa on mahdollista, mutta tuolla muualla maailmassa on hyvin vaikea. Me mennään koko ajan ajassa eteenpäin. Ja miksi ajassa voidaan mennä eteenpäin ainoastaan? Kun ajatellaan, että me niin kuin avaruudessa me voidaan kulkea tähän suuntaan tai sitten peruuttaa, eikä siinä ole mitään vaikeutta. Ja kun suhteellisuusteorian mukaan aika ja avaruus on naimisissa, niin kuin mä kohta sanon, niin miksei sitten aika voisi olla samanlaista, että me voitaisiin kulkea menneisyyteen. Se olisi tietysti mukavaa, voisi mennä korjaamaan kaikki ne virheensä, jotka on tullut tehtyä, ja mennä välillä niin kuin huilaamaan menneisyyteen, kun edessä on jotain ikäviä asioita tulossa. Mutta näin ei vaan voi tehdä, että tuntuipa se meistä kuinka hyvältä ajatukselta tahansa, niin ja vaikka me ajatuksissamme voidaan mennä menneisyyteen, niin oikeasti me ei voida kulkea menneisyyteen. Aika on siis muutosta. Se liittyy muutokseen ja muutos on jotain, joka tapahtuu avaruudessa. Että on aina jotain. Se aurinko on jossain ja maa, joka kiertää sitä, on jossain. Ja muutos, mä olen nyt tässä, nyt mä otan askeleen tänne, nyt mä oon vähän niin kuin toisessa paikassa. Että avaruus ja aika, niiden täytyy olla jollain lailla
sidoksissa toisiinsa, eikä voi ajatella, että aikaa olisi jossain mielessä ilman avaruutta. Et koska se muutos on jotain, joka tapahtuu jossain, niin se täytyy olla se paikka ja avaruus ja sillä tavoin. Ja itse asiassa nykyisesti ihan sitten määritellään, niin kuin aika on vain määrittelykysymys tai matka. Et matka ja aika määritellään toistensa avulla. Et sekunti on tietty värähtelymäärä ja metri on sitten tietty pätkä avaruutta, jonka valo kulkee tässä sekunnin määrittelemässä. Näin määritellyn sekunnin ajassa, mutta yhtä hyvin voitaisiin määritellä toisin päinkin. Et siis ei ole olemassa mitään metriä ilman sekuntia. Ne liittyy toisiinsa niin kuin nenä liittyy päähän tai korvat ihmisen pään kummallakin puolella. Siis ajasta ei voi puhua ilman, että samalla puhuu avaruudesta. Tai voi puhua, jos haluaa, ja monet ihmiset puhuukin, mutta että noin, se fysikaalinen aika, jos halutaan ymmärtää, että mitä se aika on muuta kuin meidän tuntemuksemme, niin meidän täytyisi puhua jotain avaruudestakin. No muutos siinä avaruudessa, sitä me kutsutaan liikkeeksi, että jos joku muuttuu, jos minä menen näin, niin te sanotte, että nyt se liikkuu. Että se liikkuu niin ja niin monta metriä sekunnissa. Se on sitä muutosta, se on sitä liikettä. Ja 1905 nuori komeahko patenttitoimiston virkailija nimeltä Albert Einstein kysyi, että miten kappaleet liikkuvat avaruudessa. Ja vastatakseen tähän kysymykseen hänen täytyy sitten vastata siihen, että mitä on aika ja mitä on avaruus. Mitä on aika, mitä on avaruus, koska sillä tavoin sitten voidaan vain määrittää, että mitä on liikkuminen. Ja tämä on sitten tämä ajatuksen lopputulema tunnetaan nimellä suhteellisuusteoria, joka luultavasti on kaikkien hyvin tuntema, tai ainakin nimen on joskus kuullut. Ja se Einstein, siis kun Einsteinin tämä suhteellisuusteoria ilmestys oli artikkeli, jossa ne ei suinkaan ollut nimenä suhteellisuusteoria, vaan siinä vaan puhuttiin hyvin proosallisesti sähkömagneettisten kappaleiden liikkeestä. Siis se kertoi sitä, että miten kappaleet liikkuvat avaruudessa. Ja tätä nimenomaista sitten asiaa kutsutaan nimellä suppea suhteellisuusteoria. Se on suppea sen vuoksi, että siinä katsotaan vain semmoisia tasaisia liikkeitä. Ja tämä teoria oli sillä lailla radikaali, että sen mukaan ei ole olemassa oikeaa aikaa. Siis ei ole olemassa mitään kosmista vaarinkelloa, joka tikittää tuolla jossain, ja että me voitaisiin mennä ja katsoa, että että onko kellot nyt oikeassa ajassa. Ei ole kosmista neiti-aikaa, jonne voitaisiin soittaa. Nykyäänkään ei neiti-aikaa enää olekaan, mutta silloin kun minä olin nuori noin 5 vuotta sitten, niin silloin vielä oli neiti-aika, jonne saattoi soittaa, ja hän sitten kertoi, että kello on niin ja niin paljon. Mutta tällaista ei ole. Siis ei ole olemassa, maailmassa ei ole olemassa mitään sellaista, jota voisi sanoa oikeaksi ajaksi. Kellot toki käyvät, mutta se miten ne käyvät, riippuvat siitä, että miten nopeasti niiden suhteen liikutaan. Tuolla takaseinällä on kello. Ja me kaikki nähdään, että se nyt näyttää, tosin se taitaa olla pysähtynyt, mutta me voidaan nyt kuvitella, että se siellä tikittää hissukseen, ja se tapa, millä se tikittää, se riippuu nyt itse asiassa siitä, että kuinka nopeasti me kuljetaan sen suhteen. Et jos me nyt kaikki seistään, tässä ollaan ikään kuin levossa sen suhteen, se tikittää siellä sekunnin kerrallaan, mutta jos niin kuin liikutaan sen suhteen ja katsotaan koko ajan sitä, niin se itse asiassa käy eri lailla, se käy hitaammin. Tämä on nyt tietysti sellainen asia, joka ei näyttäydy sitten tällaisilla nopeuksilla, jolla,
jolla tavanomaiset ihmiset, pikajuoksijatkaan niin kulkee. Se ei erotu tämä efekti ennen kuin nopeudet on hyvin, hyvin suuria, hyvin lähellä valon nopeutta. Mutta kuitenkin periaatteessa tämä efekti on olemassa. Tämä on siis monin tavoin havainnoin ja kokeellisesti varmistettu. Tämä ei ole mikään pelkkä teoreettinen ajatelma, mutta näin on. Tällainen on maailma. Et ei ole, siellä ei ole oikeaa aikaa. Kellot käy jotenkin joka tavalla, joka riippuu siitä, kuinka nopeasti niiden suhteen kuljetaan. Liikkuva kello hidastuu. Se ei tarkoita sitä, että jos minä nyt menen tuonne moottoritielle ja ajan siellä hirveän kovaa, että se mun kelloni jotenkin hidastus. Se kello, joka meillä on aina mukana, käy täsmälleen niin kuin sitä meidän omaa aikaamme. Siellä se sekunti menee, niin kuin menee, mutta ei sillä ei niin kuin tapahdu mitään erityistä. Se on ainoastaan se, että jos liikutaan sen kellon suhteen, eli joku seisoo siinä moottoritien reunamalla ja kurkistaa sitä mun kelloa, niin kun mä siitä kiihdytän ohitse, niin se, ja vertaa omaan kelloonsa, niin se sanoisi, että minun kello käykin hitaammin. No tämä nyt kuulostaa ehkä vähän abstraktilta, ja sitä se tietysti onkin, mutta että jos otetaan nyt tämmöinen konkreettinen esimerkki, jokapäiväinen esimerkki, että otetaan avaruusalus, joka lähtee tuonne avaruuteen ja liikkuu nyt, vaikka mä oon tästä esimerkkinä ottanut, lähtee täältä vaikka tästä nyt ihan pihasta laukastaa, ja en tiedä, olisiko täältä opistolta joku vapaaehtoinen, joka sinne voitaisiin työntää tai ainakin huumattuna heittää sinne sisään. Ja tämä avaruusraketti nyt kulkee 80% valon nopeudesta, ja sieltä sitten se onneton, joka siellä matkustaa maapallolta yhä kauemmas ja kauemmas, ja jollain kaukoputkilla tiiraisi tänne Otavaa kohti. Voisi tiirailla niitä oikeitakin Otavaa, mutta voi sitten katsoa myös tätä koti-Otavaansa ja katsoisi tuota kelloa, ja hän katsoisi omaa kelloa ja vertaisi tuota kelloa, hän näkisi, että siinä, missä hänen oma kellonsa on mennyt eteenpäin yhden tunnin, tuo kello on edennyt vain 36 minuuttia. Tämä on yksinkertainen lasku, jonka voi tehdä. Tunti hänelle näyttäisi niin kuin hänen mielestä olevan 36 minuuttia täällä. Mutta ei ole olemassa mitään oikeaa aikaa, että jos vastaavasti tänne lyötäisiin tuohon pihalle kaukoputki ja sillä katsottaisiin sitten sinne rakettiin, että siellä voitaisiin ajatella, että siinä on reunassa semmoinen valtava kello ja voitaisiin katsoa, miten se käy, niin näyttäisi siltä, että kun täällä on tunti kulunut, raketin kello on mennyt eteenpäin 36 minuuttia. Tässä vaiheessa niin alkaa päässä lyödä tyhjää. Olisiko joku kysymys ehkä herännyt? Otavan kello 36 minuuttia täältä katsottuna, raketin kello 36 minuuttia. Raketista katsoen Otavassa 36 minuuttia, täältä katsottuna raketissa 36 minuuttia. Näin, siltä näyttää tunti. Ja nyt sitä ajattelin, no kuka on oikea? Sehän nyt ajattelin, no eihän nyt molemmat voi olla oikeassa. Että jonkun täytyy olla väärässä, mutta ei. Suhteellisuusteorian mukaan ei ole oikeaa aikaa. No, molemmat on oikeassa. No, aika on se, mitä mitataan. Se on toi kello. Se on se, miltä kaikilla ajoilla täytyy olla mittayksiköt, oli ne mitä tahansa. Jos jotain tapahtuu, niin tapahtui viime kuussa äsken. Se, miltä aika tuntuu, sillä ei ole mitään tekemistä sen kanssa, mitä aika oikeasti. Me voidaan...
mittayksiköt voi valita tietysti ihan mielivaltaisesti. Eihän meidän täydy, tässäkin voisi olla kello, joka käy aivan niin kuin millä tahansa erikseen sovitulla tavalla. Sillä ei ole mitään merkitystä, miten me sovitaan, että miten me mitataan, että mitataanko sekunteja vai tunteja. Se me on vain joku tapa, joka mittaa muutosta. Se, mikä ne yksiköt on, niin se on vaan puhdas valinta, sillä ei ole merkitystä. Muutosta mitataan jollakin tavoin ja sitten me valitaan. Ihan niin kuin me mitataan etäisyyttä, me mitataan metreillä, mutta me voitaisiin mitata niitä kyynärällä tai jaardilla ja millä tahansa mielivaltaisella lantakuoriaisen 3 sekunnissa kulkemalla matkalla. Sillä ei ole mitään merkitystä. Se on aina joku mittayksikö, on aina täysin valinnaisia. Mutta tämä ei riipu niistä mistään valinnasta. Niin. Niin, esimerkiksi se määrittää yhden. Tietysti se on vähän epämääräinen, jolla jotkut räpyttelee nopeammin kuin toiset, mutta meillä on tämmöisiä kalibroituja aikayksiköitä. Näin se nyt vaan on, kun niitä katsotaan, niin se liikkuva kello näyttää, kun ollaan hyvin lähellä valon nopeutta, niin näyttää siltä, että se kello, aina se liikkuva kello menee eteenpäin hitaammin. No nyt se kysymys sitten on, niin siellä. Se johtuu siitä, että suhteellisuusteoriassa siis ajan ja avaruuden ominaisuudet on määritetty tietyllä tavalla. Mä nyt haluan mennä kertomaan teille, että mitä se suhteellisuusteoria, mutta se kuitenkin perustuu siihen, että valon nopeus on kaikille havaitsijoille sama ja sillä on monia erilaisia perusteita, että miksi täytyy tämmöinen oletus tehdä. Jos tehdään sellainen oletus, niin sitten ajan ja avaruuden määritelmiä täytyy rukata siitä intuition mukaisesta. Tämä on se tulos sitten niistä kaavoista. Ja siis tämä on asia, joka on havaittu moneen kertaan. Niin, ole hyvä. No massiivinen kappale ei voi saavuttaa valon nopeutta, mutta se voi tietysti olla 99,99999% valon nopeudesta ja silloin se ero tulee yhä pienemmäksi ja pienemmäksi. Se on ihan on olemassa kaava, johon voi taskulaskimella sijoittaa numerot ja sieltä saa sitten, että voi olla, että tunti täällä, jos raketti liikkuu oikein, niin sanottua matemaatikoiden täsmällisesti määrittämää hurukyytiä, niin voi olla, että täällä tunti näyttää sieltä katsottuna vaan sekunnilta tai sekunnin pieneltä osaselta. No tässä nimenomaisessa esimerkiksi nyt kuitenkin siis tämmöinen niin kuin vähän paradoksaalinen kysymys on sitten, että jos nyt liikkuva kello aina näyttää jätettävän, niin jossain vaiheessa tämä raketti kääntyy takaisin ja tulee maapallolle ja sitten voidaan vertailla kelloja, tulee se rakettihenkilö tulee tänne, tulee kellonsa kanssa ja vertaa sitä tuohon seinäkelloon ja kysyy, että kumpi, näyttääkö ne nyt samaa aikaa vai eri aikaa. Ja tämäkin on semmoinen, joka voidaan laskea, että se, joka kääntyy ja tulee takaisin, niin sen kello itse asiassa on jätättänyt sillä lailla, että näillä numeroilla tässä esimerkissä täällä on kulunut vaikka 20 vuotta, tämä raketissa olevan kello on kulkenut eteenpäin vain 16 vuotta. Ja tämä on siis ihan oikea efekti. Toinen on vanhentunut 20 vuotta, toinen 16 vuotta. Ja jos mennään nyt, niin kuin sinä ehdotit, mennään hyvin lähellä valon nopeutta, siis voi tietysti laskennallisesti ja teoreettisesti olla semmoinen, että täällä on kulunut 20 vuotta, raketissa on kulunut 5. Tai mennään vielä pitemmälle. Täällä on kulunut 100 vuotta, miespolvet vaipuneet unholaan. Tullaan takaisin, raketin mielestä on kulunut 1 viikko. 1 päivä. Tunti. Kellojen, siis biologia ei ole erillään mistään aineen käyttäytymisestä, vaan se aika,
joka koskee nyt värähteleviä kiteitä tai atomeja, koskee tietysti biologisia prosesseja myöskin. Siis se tarkoittaa sitä, että 100 vuoden päästä valtaosa ihmisistä täällä on ehkä vanhainkodissa ja sieltä tulee takaisin sitten. Parta on vähän sänkeä tullut, jos nyt mieshenkilöstä puhutaan, mutta hän on nuori mies, tulee takaisin. Siis tämä on oikea efekti, jota on siis käytännössä monin tavoin, paitsi alkeishiukkasmaailmassa, myös sitten lennättämällä tämmöisiä hyvin tarkkoja atomikelloja lentokoneissa on pystytty näkemään, että näin se käy. Että aika, tämä on yksi, siis tämä ei vielä kerro meille, mitä aika on, mutta se kertoo meille, että aika, kellojen käynti on jotain muuta kuin miltä se meistä tuntuu. Niin, ole hyvä. Siinä tarvitaan myös suhteellisuusteoria, siinä tämän suppean suhteellisuusteorian lisäksi tarvitaan myös yleistä suhteellisuusteoriaa, mutta siinä todella on kysymys myös kellojen vertailusta, että GPS siinä satelliitissa on kello, joka käy ja sitten verrataan sitä kelloa täällä maassa olevaan kelloon ja niiden avulla voidaan sitten se paikka määrittää hyvin tarkasti. No, yleinen suhteellisuusteoria, tämä olikin jo tuonne aasinsilta, kiitos, minä annan sen vitosen sitten myöhemmin. On paljon monimutkaisempi teoria, se sanoo, mä en nyt sitten tässä esittele sen kummemmin, mutta sanon vaan, että se on teoria painovoimasta, joka on sitten teoria avaruuden rakenteesta, että avaruus ei ole vaan tämmöinen tyhjä näyttämö, vaan se on ikään kuin kumimatto, jota energia painaa kuopalla ja sitten hiukkaset avaruusraketit, ihmiset liikkuu tässä kuoppaisessa maastossa. Mutta meidän kannalta nyt oleellista on se, että tämä kuopat, eli massa ja energia myös vaikuttaa kellojen käyntiin. Esimerkiksi sen teorian mukaan avaruudessa on paikkoja, joissa aika loppuu. Että ei ole aika. Aika loppuu. Aika koordinaatti loppuu. Ja se on tämä monien tuntema tai ainakin kuulema sanapari musta aukko. Musta aukko on semmoinen tähti, joka on luhistunut kasaan ja se on mennyt ikään kuin niin voimakas se gravitaatio, että se on vetänyt sen tähden yhdeksi pisteeksi. Ja avaruuteen lähetetty ehkä tämä sama otava henkilö, joka pantiin näitä kelloja tarkastelemaan, jos hän epäonnekseen menee semmoisen tietyn laskennallisen säteen sisälle tätä mustaa aukkoa, niin sitten tämän säteen sisällä ei ole enää mitään muuta tietä kuin tuonne mustan aukon keskipisteeseen, jossa kaikki aine rusentuu yhdeksi pisteeksi ja missä aika loppuu. Aika loppuu, siis avaruudessa on paikkoja, jossa aika loppuu. Se loppuu siinä mielessä, että jos aikaa ajattelee tämmöisenä koordinaattina, niin kuin janana, että tässä on aika yksi sekunti, että mä menen näin, aika kuluu, niin se loppuu tuossa, se jana vaan loppuu, että siitä ei ole mitään sen janan toisella puolella. Se ei niin kuin hidastu, vaan se loppuu. Ja toinen seikka sitten on myös se, joka on myös seurausta sitten tästä yleisestä suhteellisuusteoriasta, on se, että aikaa ei ollut aina olemassa. Että aika on saanut alkunsa alkuräjähdyksessä. Aika, avaruus on syntynyt joskus, mutta myös aika on syntynyt. Että ei ollut siis alkuräjähdyskin on sellainen sana, joka varmaan on tuommoisista populaariteksteistä tuttu. Mutta se ei tarkoita sitä, alkuräjähdys ei siis tarkoita sitä, että ensin vallitsee sellainen sysipimeä tilanne, että on vaan tyhjää ja sitten yhtäkkiä ehkä kun tulee virastoissa noudatettava työaika alkaa, niin sitten niin kuin joku räjähtää, vaan avaruus ja aika
siinä alkuräjähdyksessä syntyy yhdessä. Ei ole aikaa, joka olisi ikään kuin esioleva. Tämä on hyvin vaikea ymmärtää, se on vaikea mieltää. Mä koitan tässä näyttää sitten piakkoin semmoisen äärimmäisen sofistikoituneen demonstraation tästä asiasta. Mutta mä sanon muutaman asian tästä alkuräjähdyksestä ja palaan sitten siihen, että miten se aika alkaa siitä ja miksi ei ole aikaa ennen sitä. Ja tämä myös liittää tällä tavoin ajan ja avaruuden. Se, missä avaruus syntyy, syntyy myös aika. Eikä ole olemassa aikaa eikä avaruutta ennen tuota alkuräjähdyshetkeä, jos niin voi sanoa. No, alkuräjähdysteoria on semmoinen, joka Einstein sitten vuonna 1917 sovelsi, tai otti sen yleisen suhteellisuusteorian, joka oli tämän suppean suhteellisuusteorian laajennus, sovelsi sitä maailmankaikkeuteen kokonaisuutena ja löysi yhtälöistään sitten sen, että maailmankaikkeus laajenee. Että maailmankaikkeus ei ole, tai avaruus ei ole stabiili tai stationäärin, se ei pysy paikallaan, vaan näyttää siltä, että se avaruus, jos sitä ajattelee semmoisena kumimattona, johon on ikään kuin nuppineulan tavoin lyöty sitten kaikki se galaksit ja muut, mitä me nähdään, niin se venyy koko ajan se kumimatto. Ja tämä sitten 20-luvulla varmistuu, kun saatiin sellainen suuri teleskooppi käyntöön, jossa sitten Edwin Hubble-niminen henkilö pystyi havaitsemaan, että tosiaan nämä kaukaiset galaksit, Kaukaiset galaksit tosiaan etääntyy toisistaan. Puhutaan niin sanotusta punasiirtymästä. Tämä avaruuden laajeneminen tarkoittaa sitä, että siis tyhjä avaruus laajenee. Että esimerkiksi Mikkelin ja Otavan välinen etäisyys, välimatka, se ei laajene. En tiedä, toivotaanko täällä sitä, mutta jos toivotaan, niin näin ei käy. Se avaruuden laajeneminen tarkoittaa vaan tämmöistä tyhjän avaruuden, galaksien välisen avaruuden laajenemista. Ja tämä alkuräjähdys ei siis ole sellainen, joka olisi tapahtunut jossain paikassa, ei ole olemassa tuolla jossakin kaukana semmoista paikkaa, jonne voitaisiin mennä ja sanoa, että tässä se nyt tapahtui, että ja ruveta sitten myymään siinä teepaitoja ja halpoja muovimukeja ja siinä voi sitten ottaa selfieitä, että tässä nyt on alkuräjähdys tapahtunut. Ei ole olemassa mitään sellaista paikkaa, vaan voi sanoa, että se tapahtui tässä. Se tapahtui kaikkialla. Se tapahtui tässä ja tässä ja tässä. Se tapahtui kaikkialla samanaikaisesti. Sitä on vaikea mieltää, mutta luottakaa minuun. En ole autokauppias. Ja avaruus ei siis laajene mihinkään tyhjään semmoiseen esiolevaan tilaan, joka olisi jossakin, että se vähitellen niin kuin täyttäisi sitä, vaan nämä avaruuden ominaisuudet vaan muuttuu sillä tavoin, että me voidaan tulkita se tämmöiseksi laajenemiseksi. Ja me tiedetään tästä, nyt usein multa kysytään, että mistä me tiedetään, että tämmöinen alkuräjähdys on ollut olemassa. Ja vastaus on se, että me voidaan nähdä se. Kun me katsotaan kauas, me katsotaan samalla menneisyyteen, koska valo kulkee 300 000 kilometriä sekunnissa. Se tuntuu monesta hyvin nopealta, mutta kosmisessa katsannossa se on tuommoista hidasta tepsuttelua. Että kun katsotaan aurinkoa, valo on sieltä tullut 8 minuuttia, me katsotaan 8 minuuttia menneisyyteen. Syksyllä voi taivaalla nähdä semmoisen täysikuun kokoisen himmeän kaasuläiskän, joka on Andromedan suuri galaksi. Se on vanhinta valoa,
jota paljain silmin voi nähdä. Se valo, jonka te näette silloin, kun te katsotte sitä, on syntynyt 2 miljoonaa vuotta sitten. Te voitte katsoa 2 miljoonaa vuotta menneisyyteen. Sillä Kantomeidan galaksi on 2 miljoonan valovuoden päässä. Ja samalla lailla kosmologi sitten, kun ottaa käyttöön vähän apulaitteita, niin voi katsoa menneisyyteen ja voi katsoa aina lähes sinne alkuräjähdykseen saakka. Ja tällä tavoin tämmöiset satelliitit, joita meillä nyt on ollut tässä viimeiset parikymmentä vuotta, on katsoneet menneisyyteen liki 14 miljardin vuoden päähän. Ja siellä näkyy 380 000 vuotta vanha maailmankaikkeus, jossa ei ole tähtiä, ei ole galakseja, ja koostuu vain semmoisesta kuumasta hiukkaspuurosta, joka sitten on vähän lämpimämpi ja vähän kylmempi eri osissa sitä taivaanpalloa. Tässä on nyt kuva taivaanpallosta, niin kuin se näyttäytyy meille, kun katsotaan 14 miljardin vuoden taakse menneisyyteen. Ja tämän näkymän ansiosta sitten teoreettisen fysiikan keinoin voidaan sitten saada selville se, että minkälainen maailmankaikkeus oli silloin, kun se syntyi, mitä ainetta siellä on, miten nopeasti maailmankaikkeus laajenee. Ja samalla sitten sen teorian keinoin mennä kohti sitä laskennallista ensimmäistä hetkeä. Et me voidaan sitten kysyä, että mitä oli ennen alkuräjähdystä. Mä oon nyt sanonut jo, että ei mitään, että aika ja avaruus syntyi alkuräjähdyksestä, ja meistä tuntuu se niin kuin mahdottomalta ajatukselta, että miten niin ei voi olla mitään. Ja se johtuu siitä, että meistä taas tuntuu siltä, että aika on jana. Me ymmärretään se, että jos aika nyt menisi tässä, olisi aika kulkisi tohon suuntaan. Että tässä on nykyhetki, ja mä koko ajan näin niin kuin menen tätä aika kuluu. Mutta jos mä voisin mennä ajassa taaksepäin, mä voin hyvin kuvitella, että mä menen viikon ajassa taaksepäin. Se on nyt tässä ja siellä sitä janaa jatkuu. Nyt mä oon mennyt kuukauden ajassa taaksepäin. Mä oon mennyt 1 000 000 vuotta ajassa taaksepäin. Ja mä voin hyvin kuvitella, että jos mä menen 14 miljardia vuotta ajassa taaksepäin, niin kai mä nyt voin kuvitella, että tuosta vielä vähän jos menisi, että vähän vielä, niin sit oltaisi ajassa ennen alkuräjähdystä. Mutta tämä on se virheellinen kuva, joka meillä on tämän arkisen intuition ansiosta, että aika olisi jana, että oikeasti aika ei ole suhteellisuusteorian mukaan, ei ole jana, vaan se analogia on ennemmin maapallon leveysaste. Tämä analogia nyt ei toimi ihan kunnolla, että ei kannata nyt kiinnittää huomiota siihen, mikä on etelänapa. Se, että tässä on maapallo, johtuu siitä, että mä en netistä löytänyt mitään kuvaa, jossa ei olisi ollut tuota etelänapa. Mutta ajatellaan, että tässä siis aika kulkee sillä lailla, että kun leveysaste kasvaa, niin aika menee eteenpäin. Ja nyt jos mä haluan mennä ajassa taaksepäin katsomaan sitä alkuräjähdystä, niin mun täytyy mennä pohjoiseen. Analogia on siis se, että kun leveysaste kasvaa, niin aika kulkee eteenpäin. Jos mä haluan mennä ajassa taaksepäin, mä voin kuvitella, että mä menen yhä pohjoisemmaksi ja pohjoisemmaksi. Te tiedätte, että jos mennään hyvin pohjoiseen, niin ennen pitkää tullaan pohjoisnavalle. Ja kun te olette päässyt sinne pohjoisnavalle, niin sieltä ei ole enää mitään suuntaa, joka olisi vielä pohjoisempi. Teillä saattaa olla luotettavia eskimo-oppaita siinä matkassa mukana. Te voitte heille niin kuin heilutella 1 000 euron setelinippua ja sanoa, että viekää minut vielä pohjoisemmaksi. Saatte kaikki nämä rahat, jos viette minut vielä pohjoisemmaksi. Ja ne oppaat voi kyllä ottaa ne rahat, mutta ei ole mitään suuntaa, joka olisi vielä pohjoisempi. Et pohjoisuus loppuu sinne pohjoisnavalle, ja samassa analogisessa mielessä aika loppuu
alkuräjähdyksessä, kun mennään ajassa taaksepäin. Samalla lailla kuin pohjoisuus loppuu pohjoisnavalla. Että tämä pohjoisnapa tässä analogiassa on se alkuräjähdyksen hetki. Mulla on tässä tällainen merkittävä demonstraatio, jota mä olen vuosia hionnut ja koko ajan odottelen Hollywoodista vaan yhteydenottoja, joka kertoo meille, miten alkuräjähdyksessä käy. Siis ajatellaan, että me olemme havaitsi. Me ollaan havaitsi, joka jollain jumalallisella tavalla on siellä läsnä siellä alkuräjähdyksen ensimmäisessä hetkellä. Et me ollaan, aika kuluu siis, kun mennään, leveysaste kasvaa. Ja täällä me ollaan alkuräjähdyksen ytimessä. Ja sitten aika ikään kuin alkaa kulkea. Näin. Ja näin me ollaan tultu tähän hetkeen. Nyt tässä analogiassa, joka on kaksiulotteinen, niin tämä pituuspiiri nyt muodostaa tämän meidän avaruuteen. Se pituuspiirin pituus on sama kuin meidän avaruuden koko tai näkyvän maailmankaikkeuden koko. Et tällä tavoin niin kuin avaruus ja aika liittyy toisiinsa. Mutta missään vaiheessa ei siis voi sanoa, että olisi joku koordinaatti, joka tuolta pohjoisnavalta vielä jatkuisi jonnekin. Mutta tämä on sitten tietysti kysymys siitä, että onko nyt suhteellisuusteoria sitten se viimeinen sana, ja monet tutkijat ajattelevat, että ehkä se nyt on ihan se viimeinen sana, ja mitä sitten tapahtuu maailmankaikkeus. Ja sitä kautta myös sitten kysymys ajan olemuksesta on varmasti paljon monimutkaisempi kuin se meidän tämänhetkinen ymmärryksemme. Mutta yhtä kaikki voi sanoa, että olipa se syvempi ymmärrys mikä tahansa, niin jollakin tavoin sen ainakin likimääräisessä mielessä täytyy antaa kaikki ne ilmiöt, mitkä me hyvin testatusta ja hyvin tarkistetusta suhteellisuusteoriasta tunnetaan. Olipa aika mitä tahansa pohjimmiltaan, niin vaikuttaa ilmeiseltä, että ei voi olla olemassa mitään oikeaa aikaa. Että kellojen käynti riippuu siitä, minkälaisesta liikkeestä niitä katsotaan. Kellojen käynti riippuu siitä, minkälaista ainetta siinä kellon vieressä sattuu olemaan. Ja kuka tietää sitten, ehkä sitten ne ensi vuosisadan tai ensi vuosikymmenien uudet teoriat sitten voi kertoa, että aika fysikaalisessa mielessä on jonkinlainen illuusio. Tässä on vielä vähän niin kuin mainostelevisiossa, tässä on aikaa loppukevennykselle. Olen kirjoittanut semmoisen kirjan kuin Suhteellisuusteoria runoilijoille, joka on siis kirjoitettu yksinkertaisesti runoilijoille, jossa on näitä asioita käsitelty hyvin populaarilla tavalla. Sitä saa nyt Helsingin Sanomien lukijat saa ladata sitä tablet- tai sähkökirjana. Mä en nyt muista, miten se oli muutaman viikon ajan tai jotain. Että hopi. Ostaa tietysti saa myös. Ja sitten syksyllä on tulossa tämmöinen kirja, jonka nimi on ytimekkäästi ensimmäinen sekunti. Ja se nimensä mukaan kertoo ensimmäisestä sekunnista ja kertoo tästä alkuräjähdyksestä. Että siinä lukulistalla. Kiitos. Kyllä. Hetki, odotatko? Nyt tosiaan kiitos. Kari, varmaan annetaan tässä kohtaa jo. Ja sitten voitaisiin ottaa muutama kysymys, ja tosiaan kun menee verkkoon, niin nyt otetaan tämä mikrofoni käyttöön, niin saadaan niinku tallennettua.
Niin, että kun sanotaan, että ennen sitä alkuräjähdystä ei ole mitään, niin miten ei missään voi jotain räjähtää? Tämä on niinku ehkä se, mä tiedän, että tämä on niinku monimutkainen kysymys ja sä varmaan vastaat siihen niin, että mä en ymmärrä siitä sanaakaan, mutta jos ei ole mitään, niin miten voi räjähtää? Niin, no ei se ole tyhmä kysymys ollenkaan ja se on vaikea siis ymmärtää. Enkä mä itsekään sitä ymmärrä sitten silleen niin kuin mitenkään erityisen paljon syvällisemmin muuta kuin näiden matematiikan ja sitten niiden antamien analogioiden kautta. Mutta se sun ajattelu, jos sä hetken mietit sitä, kun sanoit, että jos on mitään, se ikään kuin oletat, että se ei mitään on jotenkin siinä olemassa ja että kello tikittää kuitenkin se kello vähän se tikittää siinä. Mutta jos se on olemassa, niin miten se sitten on, mitä se tarkoittaa, että se on olemassa? Ja jos minusta niin ehkä, tietysti tämä nyt on sillä ehkä vähän niin outo tapa katsoa asiaa, mutta se voisi niin ajatella sitä sillä lailla, että se kysymys ei ole niinkään, että ensin, kun jos ajattelet, että ensin ei ollut mitään, niin se on jo heti, että on aika, että oli ensin. Ja sitten ei ollut ensin ja eikä ollut mitään. Ja sitten, sen jälkeen, kun kello oli vähän kuitenkin tikittänyt, niin jotain tapahtui. Mutta jos ajattelet sitä, että se analogia on niin kuin tämä kuva, että tuossa on aika ja avaruus. Ja se maailmankaikkeus on tuommoinen, niin kuin, tässä se on kaksulotteinen tuo maapallon pinta, mutta jos se on niin kuin neliulotteinen möhkäle. Aika on yksi ulottuvuus ja sitten on kolme avaruusulottuvuutta. Tämä maailmankaikkeus on neliulotteinen möhkäle, joka vaan on. Et se on niin kuin jossain mielessä sen olemassaolo on ikuista ja sitten sen möhkäleen pinnalla on ikään kuin koordinaatisto, jossa on aika ja avaruus ja ne nyt suhteellisuusteorian mukaan aika ja avaruus jotenkin ne sekoittuu vähän toisiinsa. Niin silloin ainoa ongelma ja avoin kysymys on se, että no miksi tämän möhkäleen pinnalla me voidaan vaan liikkua etelää kohti? Se ei ole niin kuin kysymys siitä, että mitä on tapahtunut, mutta siinä on se möhkäle ja sitten vaan täytyy ihmetä, että no minkä takia me liikutaan vaan etelää, koska yleensä se on hyvin hyvä strategia, aina mennä etelään kohti, mutta se on niin kuin sama kysymys kuin sitä, että miksi aika kuluu. Ja tämä on niin kuin se, johon nyt ei sitten fysiikalla tällä hetkellä ole vastausta ehkä ensi kuussa, ensi vuonna. Ehkä joku teistä keksii sen.